Joo, Mikko Lentti se, ja tervetuloa Urvidon pariin. Tässä videossa me tosissa pelataan vähän Hunger Games vaan peleksä yksin mapissa Attackan kitillä Beastmaster olettaisin. En ole ihan sata varma mikä kitti meillä on, mutta mennään meidän taakse paikkaan. Me saatiin Iron Chest Plate ja kivikirves ja soppaa. Oh my god. Tää oli ihan pirun hyvä asutus. Ja kulta leggingsit. Oh my god. Tää oli oikeesti tosi tosi hyvä aloitus. Katsotaan vaan, että joo, kukaan ei lähtenyt meidän peräänkään. Oh my god, tää oli mahtava aloitus. Oho, nyt mä söin sen mun sopa. Ei tää ollutkaan enää niin mahtava. No ei vaan. Tää oli oikeasti tosi, tosi hyvä aloitus. Me saatiin se soppa takaisinkin vielä. Oh my god. Mulla on ollut tänään ihan pirun hyvä päivä. Jos mä sain tänään 10. Niin kun en rahaa, vaan niin kun mä tein semmosen hienon... no mä periaatteessa maskeerasin yhden pelin uudelleen Scratchissa. Ja se oli meidän tehtävä. Ja mä tein sen niin hyvin, että mä sain siitä 10. Hashtag en käytä konetta usein. Ei, mutta en mä käytä Scratchia koskaan, niin en mä oikein olisi voinut itsekään opiskella sitä, että se ei ole sitä, että mä käytän konetta niin paljon, että mulla olisi joku etu. Siellä oli jotkut meidän ryhmässä, ne vaan veti silleen niinku jotain koirataustaisia hienoja pallopelejä, ja sit mä tein jotain niinku hyppypeliä, joka ei edes oikeesti toiminut sen mun maskeerauksen jälkeen. Mut sit kun mä näytin sen alkuperäisen sille tota meidän opettajalle, sit se on silleen, no tää on ihan hyvä. Sit se on silleen, no tästä tulee kymppi. Okei, okay, no okei, okay, joo. Just näin. Ja mä vielä olin rehellinen ja sanoin, että mä oon maskeerannut sen vaan periaatteessa. Huh. Meitä pelastettiin. Mä hyppäsin silti palomaani. Au, tässä on ihan liian monta tyyppiä. Heittää kypärä päähän, eikä nyt tätä. Ja otan tää. Huh. Timantti, nice. Soppa, nice. Kaikkea tosi hienoa saatiin. Tosi hyvä. Lage. No kyllä mullakin lagaa, voin ihan rehellisesti sanoa. Mutta en valita. Tää oli tosi hyvä fightti. Meillä on 8 leveliä nyt. Vitsi, jos me saatais toinen timantti ja löydettäis Crafting Table, niin mä olisin tosi tosi tyytyväinen. Mä itse asiassa nytkin tyytyväinen tuohon äskeisen fightiin, mutta... Joo. 49 blokkia, se mennään tänne ylös siis. Onks mun koira alas? On. Se auttoi tossa muuten fightin alussa, kun mä yritin pysäyttää sitä sille hienosti. Nice. Nyt juosta. Oh my god. Sorry tausta äänestä, jos kuuluu, mut en voi mitään. Ja tykkään tästä pelistä niin paljon, että en kyllä kuva uudelleenkaan, jos ei oo ihan pakko. Ja mä oon muutenkin lähdössä, niin ei oikein ois aika kauheasti. Mut joo, tää on mun ensimmäinen peli tänään, että sorry jos oon vähän niinku jäässä tyyliin. En mä osaa selittää, mut niinku vähän saattaa mennä normaaliin huonommin. Vaikka mä oon muutenkin aika huono, mut... Silti. Normaali on huonommin, mulla on sit niinku yli huonosti. XD. Tää vaan näin. Just muuten laitan mun koira istumaan. Korjataan se. Noin. Korjataan meidän koira. Onneksi mutta sai valmiiksi, koska tässä on näköjään jätkä jossain. Se on täällä. Rod combo. Käydään piiaksessa ja saadaan siitä. Meillä kypärä. En sanota taas sekin. GF. Hei, kaksi timanttia! Oh my god! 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 Onko tässä crafting table? Eipä tietenkään. Missä on crafting table? Mä tarviin sitä nyt niin paljon. Mä tarviin sitä. Olisiko tuolla? No, mä katson, et onko tässä ylhäällä tässä jossain kylässä. Ainakin pitäisi olla. Tässä! Nice! Timanttimiakka! Wow! Mä saatiin timanttimiakka. Nice! Tosi hyvä. Oh my god, eikä saatu sitä suplista tai toiselta ihmiseltä. Rakennettiin se vielä ihan ite. Timanttimiakan kombovoima. Mä en tuu saamaan yhtään komboa ton sanonnan jälkeen. Tässä pelissä enää, oh my god. Vitsi, mä oon onnellinen, kun mä sain timanttimiakan. Oh, mulla menee niin hyvin tänään.
Onneksi mulla oli leveliä tarpeeksi. Ja siitä voidaan vielä prottufullit ja timanttimiekka, sharpness 1 ja iron jetblade, loput chain ja ei yhtään paha. Vielä 8 arroviike ja power 1 bovi. Nyt menee oikeesti tosi tosi hyvin. Voitteko kieltää? Koska jotkut voi on mulkkuja ja ne sanoo, että ei mene hyvin. Sitten mä sille... Why though? Mut joo, 88 blokkia tonne päin ihminen. Oh my god, meillä menee niin hyvin. Tai mun menee niin hyvin. Toivottavasti teidänkin päivä on ollut ihan mahtava. Onks toi sama ihminen edelleen on? Jacks. Jack Sparrow. Itse missä se? Oh my god. Oho, 9 arvoa, nice. Lisää arvoit vaan. En valita, koska... Me saatiin rodiki. Nice. Niin, en valita, koska tota, koko ajan menee vaan paremmin. Hei, täältä tulee toinen jätkä. Se on tuolla. Sitten me voidaan saada niinku... Semmonen hieno 2v1 tilanne periaatteessa. Hei, tietääks tää, että mä tuun? Vai miksi tää juoksee tänne? Mä en nyt yhtään tykkää siitä. Että juoksee pakoon. Se tietää, että mä tuun taas. Ihan varmaan. Ei! Ei! Lag. Please. Lag. No. Noni. Nyt toimii. Oh my god. Please stop running. Niinku oikeesti. Lopettakaa juokseminen. Onks se tässä? Ei se juoksi tänne päin. Asia se menee. Se oikeesti juoksi mua pakoon. Nössä. Himme kakkaus. En mä kirjoita tota ihan vaan sen takia, koska mistä mut tarkoitetaan. Nice. Mä otettiin se Iron Chestplate, ettei toi saa sitä. Vitsi toi chestplate, se on hyvä kamaa. Tälle poveri. Oh my god. Vitsin cleaner. Tää oli niin hyvä peli. Mä oon hirveen suolinen tolle nyt, koska se cleanas mut. Mut GG, kiitti kun katsoit tätä videoa. Mä en jaksa oikeesti, tai mulla ei oo aikaa kuvata uutta. Ja tää meni muuten ihan semi hyvin. Päästiin kolmanneksi, me saatiin 7 tappoa ja 1 assist. Tää oli ihan intensiivinen peli loppujen lopuksi. Et tää oli DM file. That was a good game. Oh my god, musta tuntuu, että sillä oli joku assassin, kun se teki ihan pirusti lämää mun takaa. Mut joo, GG, kiitti kun katsoitte seuraavan videon, se olisi ciao.